anteeksi vielä tämä keskeytys, niin eli toisin sanoen näitä ministeriöitä, valtiovarainministeriö kuitenkin pystyy paljon vaikuttamaan kaikkiin sitten käytännön päätöksiin. Eli kysymyshän on, on toimeenpanovalta ja sitten on tämmöiset hallitusohjelmat ja yleiset periaatteet. Eli kyllä, jos perussuomalaiset saa raskaita salkkuja, eli merkittäviä ministeripapestejä, ja heillä on varmasti erittäin kyvykkäitä ehdokkaita näihin hommiin, niin kyllä sillä on iso merkitys. Vaikkei se hetkessä mitään muuttaisikaan, niin pitkän pitemmän päällä. Ja siis eihän, jotta pystyy jotakin pitemmän päälle uudistuksia tekemään, täytyy päästä sinne organisaation sisälle. Ja nyt jos perussuomalaiset pystyy käytännön asioissa saamaan jotain aikaiseksi, niin kyllä ne äänestäjätkin varmasti sitten palkitsevat. Tietysti täytyy lähteä siitä, että koko media, Yle mukaan lukien ilman muuta on täyttä häkää tuota, moittimassa ja pilkkaamassa ja etsimässä kaikkia vikoja perussuomalaiset. Se on ihan nyt joka ohjelmassa suurin piirtein kuultavissa, mitä tapahtuu. Ja, mutta se on myöskin mielenkiintoista nähdä, että Yle on ja koko tämä, myöskin nämä lehdet, kaikki on nyt yrittää estää sen, että Yle rahoitusta ei supisteta. Ja ainut semmoinen, juttu on, että ne indeksikorotukset jätettäisiin pois. Niin se ilmeisesti jollain lailla pakkotilanteessa voidaan hyväksyä. Mutta tuota, kyllähän siis tilanne on se, että kyllä Ylenkin täytyisi tuota pystyä niinkuin Tauras myönsi tuota vihreistä, että kyllä vaikka heille se Yle onkin myötämielinen, niin jos kaikkialta pitää ruveta niin vähän miettimään kuluja, niin hyvähän se olisi ylenkin miettiä niitä kuluja. Jos on vähemmän rahaa käytettävissä, niin silloin voidaan varmaan miettiä, että mikä on parempaa ohjelmaa. Siis että sellaisia ohjelmia, joita kannattaa tehdä sitten, kun on pienemmät varat. No, joka tapauksessa niin nämä asiat on semmoisia, Isoja kokonaisuuksia. Jos perussuomalaiset haluaa tosiaan vaikuttaa tähän yhteiskuntaan, niin perussuomalaisten täytyy olla hallituksessa. Se on sama kokoomuksella, kristillisdemokraatilla. Ja me näemme RKP ymmärtää sen. Ne haluavat aina olla hallituksessa, koska tuota, se tilanne on se, että silloin he voivat ajaa niitä asioita, mitkä on heille tärkeitä oppositiossa he eivät voi ajaa ja he tietää sen, että jos he jäisivät oppositioon, niin todennäköisesti pakko Ruotsi häviäisi ja monta muuta heille kylmää kalkkia tulisi. Ja sen takia he haluavat sitten olla siellä portin vartioina, että tuota, Suomen ruotsalaisten edut tai ainakin RKPn etu tulee valvotuksi ongelmahan on se, että niin kuin Krista Kiurukin siellä on siellä yrittänyt viekotella, tuo RKP on loppujen lopuksi aika hajanainen joukko. Siellä on hyvin erilaisia ihmisiä erilaisilla mielipiteillä. Se enemmänkin yhdistää tuo kielikysymys. Siellä on konservatiivia, liberaaleja kaikkia siltä väliltä. Mutta ilmeisesti puoluejohto on ö, enemmänkin tämmöinen vihervasemmistoon päin kallellaan oleva ainakin tietyissä kysymyksissä. Mutta tällainen tilanne siellä nyt sitten siellä näissä hallitusneuvotteluissa on. Ja kyllä se nyt niin kuin näin talonpoikaisjärkellä ajatellen, niin perussuomalaisten kannattaa sinne hallitukseen mennä, vaikka joutuisivatkin tekemään joitakin ehkä kipeitäkin kompromisseja, koska sitten he pystyvät vaikuttamaan pitemmällä tähtäyksellä asioihin ja myöskin ihan näihin käytännön ratkaisuihin. Se on selvä, että tämän hallituksen työ tulee olemaan tosi hankala, koska se idea, että saataisiin valtion taloutta noin voimakkaasti korjattua, eli tuommoisia sopeuttamismääriä, kuutta miljardia esimerkiksi, niin se on hurja määrä. Ja silloin vaikea tehdä sitä niin, etteikö jotakin ryhmää se suututa ja, ja aiheuta semmoista sanotaan tyytymättömyyttä ja, ja, ja tällaista. Sehän on totta, että perussuomalaisten se leikkauslista tai sopeutuslista se oli suurin piirtein se, mitä 70 prosenttia suomalaisista teki sen perussuomalaisista tietämättä. Ja siinä vältettäisiin aika lailla sellaisia ratkaisuja, jotka suomalaisten kukkarolle menee ja jotka tuota, olisi nimenomaan tavalliselle ihmiselle hankalia. Mutta se näyttää nyt siltä, että sellaista listaa sellaisenaan ei tietysti voida toteuttaa. Mutta alku, hyvä alku on parempi kuin ei alkua ollenkaan. Ja tähän, tähän, on kysymys on siitä, että me tarvittaisiin kaikki voimat, ei vain perussuomalaiset, vaan, vaan kaikissa puolueissa olevat ihmiset, jotka kannattavat näitä perusarvoja. Niin varmaan perussuomalaisessakin on joitakin, jotka, eivät, jotka ovat lähteneet tälle nykyajan linjalle ja hyväksyvät tämän yhteiskunnan radikaalit taipumukset, mikä tulee siis perheisiin ja tämmöisiin asioihin. Eli toisin sanoen, niin tämmöiset tavallaan pitävät itsestään selvinä näitä moraalisia, eettisiä systeemejä, mitä nykyisin ajatellaan. Mä luulen, että se on pieni vähemmistö perussuomalaisia. Pääsääntöisesti perussuomalaiset ovat näiden perusarvojen takana. Mutta sellainen liike tässä pitäisi saada aikaan, että oltaisiin niin kansallisesti Suomen asialla. Ja kaikista puolueista löytyisi tämmöinen joukot, jotka kannattaisivat näitä perusarvoja ja pystyttäisiin niin pikkuhiljaa pysäyttämään tämmöinen väärä kehityssuunta ja katkaisemaan se napanuora sinne Yhdysvaltaan yhteen ainoaan poliittiseen puolueeseen. Se olisi heti paljon hedelmällisempää, kun sinne olisi molempiin puolueisiin yhteydet. Ilmeisesti tasavallan presidentti Sauli Niinistö on pitänyt jonkinlaisia yhteyksiä. Ja oliko se torpo jossain siellä käydessään myöskin republikaania tapasi jonkun verran, mutta kysymys sitten laajemmin yhtey yhteydessä, niin kuin nytkin esimerkiksi edustajahuoneen enemmistö ja puhemies on ö, republikaani, käytännössä kolmas hierarkiassa koko Yhdysvalloissa. Niin onhan se nyt aivan erikoista, ettei näihin republikaaneihin pidetä yhteyttä, Että tavallaan sivutetaan tuota, Amerikan niin kuin edustaja, Amerikan kansan enemmistö, johon se aika erikoista. Eli kyllä siinä meillä on monella eri sektorilla on, on työtä, tehtävissä. Ja tuota, perussuomalaiset on siitä hyvä, että he kuitenkin haluaisivat puuttua niihin epäkohtiin, mitä tavallaan meidän tavallinen suomalainen kansa kärsii. Mutta varmaan... Se intressi pitäisi olla muillakin puolueilla. Ja keskusta on nyt se hyvin mielenkiintoinen keskustan kehitys, koska en minä ainakaan mistään löydy mitään järkevää syytä, miksi keskusta, joka valitti, että se oli hallituksessa, jossa se ei voinut toteuttaa niitä asioita soten, soten lukunottamatta, mitä se halusi toteuttaa niin, ja mitä sen jäsenetkin alus toteuttaa, niin nyt sillä olisi ollut mahdollisuus päästä hallitukseen, jossa se olisi voinut toteuttaa monia niitä asioita. Mutta sen sijaan se vetäytyy kokonaan kuoreensa. En mä luule, että tällä ole sitä vaikutusta, että perus, anteeksi, keskustan kannatus kasvaisi, vaan hyvin helposti käy niin, että keskustan kannatus lopullisesti romahtaa. Koska jos he eivät pysty asioihin vaikuttaa eikä välitä vaikuttaa, niin en mä usko, että keskustan kannattajat tuolla kentällä, ei ne voi ymmärtää sitä, että keskusta vapaaehtoisesti jättäytyy pois hallituksesta, johon sitä kutsutaan ja jossa hallituksessa se voisi toteuttaa tosiaan sellaista myötämielistä politiikkaa juuri sen kannattajien näkökulmasta. Niin onhan se aivan käsittämätöntä toimintaa. Sen näkee jo siitä, että nyt kokoomukseen perussuomalaisten kannatus on entisestään noussut ainakin tässä vaiheessa. Ja se voi olla se, että tuo media, niin yle kuin muu media, tekee sen virheen, että kun joka paikassa mollataan näitä perussuomalaisia, niin yhä useampi ihminen rupeaa demokratiassa on sellainen, että jos joku ryhmä, puolue tulee kauheasti mollatuksi niin kuin median ja valtaa pitävien taholta, niin siinä alkaa tulla sympatiat sitä ryhmää kohta ja rupeaa niin kuin miettimään, että mistä tässä oikein on kysymys. Suomen tilannehan on poikkeuksellinen, että tähän Ylen pitää luotettavana tosiaan 83 prosenttia suomalaisista. Se on, onko Pohjois-Koreassakaan -Pohjois näin suuria lukuja. Eli ihmiset ovat tottuneet ö, tähän yleen toimintaan, joka on aika erikoista, kun sehän oli ihan kommunisti johti sitä välillä, tämä vuoliokia, ja sitten oli reporadiot ja näin, että kun sillä on näin äärivasemmistolaiset pohjat, ja se on valehdellut kirkkaan silmin kaikkia Neuvostoliitosta ja muusta. Ja on se aika kummallista, ettei ihmiset niin ajattele, että voisiko se vieläkin valehdella tai olla yksipuolinen. Mihinkä se olisi muuttunut? Jotenka kyllä se varmasti Yleisradio ja Yle tarttis oikein, sanotaanko tämmöisen ison uudistusprosessi. Ja siihen olisi hyvin tärkeää se, että sinne tulisi sitten toimittajia, joilla olisi taustana myöskin muita puolueita, mitä siellä nyt on, eli näin niin kuin parlamentaarisesti ajatellen, niin siellä olisi kokoomuslaisia, perussuomalaisia, toimittajia myös, tietysti demareita, vasemmistoliittolaisia ja niin edespäin. RKP-toimittaja varmaan on siellä ruotsinkielisessä jo ihan iso liuta. Niin se, että saataisiin se jollain lailla tasapainoon ja saataisiin nämä ulkomaan uutiset ja muut, ettei siellä nyt nämä tavallaan vasemmi, vihervasemmiston lehdet ja media, eli CNN, Guardian lehti, joka on vasemmistolainen lehti, ja Politico, joka on Amerikassa aivan äärivasemmistolainen lehti, ja tuota, niin onhan se aika erikoista, että tuota, niin, Suomessa lainataan juuri näitä. Eikö se ole aika erikoista? Eli valitaan vali ja BBC joskus, mutta valitaan siis tämmöisiä tavallaan ääri medioita, jotka ovat tämän yhden poliittisen puolueen, eli demokraattisen tai epädemokraattisen puolueen hallussa. Guardian tietysti nyt on enemmänkin, tuota, kuitenkin vasemmistolainen lehti. Niin onhan tämä aika erikoista. Ja koko ajan lainataan näitä, kun maailmassa on paljon mediaa ja lehtiä ja lähteitä, mitä voisi käyttää. Jos haluatte minun kanssa miettiä näitäkin asioita, niin älkää epäröikot, tilatkaa kanava, eipä muuten maksa mitään. Ja tykätäkin saa. Ja minä tykkään teistä. Ja aina toivon, että te kaikki jaksaisitte ajatella ja olla sillä tavalla tasapuolisia ja sillä tavalla kriittisiä, että ette omaksuisi sitä, mitä teille joka puolelta, noin valtamediankin toimesta, kerrotaan. Ottakaa itse selvää. Se on tärkeä asia, se on ihmisen perusoikeus ja minun mielestä ihan velvollisuus. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!